Roni Isopahkala, elokuvan ohjaaja ja tuottaja. Myös vastasin tekniikasta aika pitkälti. Ja aloitin tämän projektin tuossa 2021. Mun tehtäviin kuului tässä projektissa aika pitkälti pyörittää tätä hommaa ja vastasin niin kuin teknisestä ohjauksesta, kameroiden toiminnasta ja paikoista, kuvakulmista ja jälkituotannosta. Myös visuaaliset tehosteet on elokuvassa meikäläisen käsialaa. Mä oon Tuukka Salo ja elokuvan toinen ohjaajista ja pääkäsikirjoittaja. Ja oon sitten myös näyttelen Antin roolia, sivuroolia kyseisessä elokuvassa ja muuten mitä sitten työtä on tehnyt. Kun kamera ei ole kuvannut, niin toiminut järjestäjän roolissa, että hoitanut majoitusta ja catering-asioita ja sitten tavallaan lukinnut skauttaushommat niin sanotusti, että käynyt vähän tsekkaa niitä paikkoja, missä sitten elokuvaa kuvataan. Vastasin näyttelijöiden ohjaamisesta sitten kuvauksissa, että kameratyöskentely on mahdollisimman priimaa luokkaa. Joo, mä oon ollut itse aina tosi kiinnostunut elokuvien tekemisestä ja ylipäätään elokuvista. Ja varmaan oma tarina leffojen parissa on niinku startannut ihan sieltä melkein ala-asteikäisestä asti. Että ensimmäisiä lyhyt elokuvia ja muita on tehty kyllä niinku todella nuorena. Ja musiikkivideoita ja muita. Että niitä on, intohimo alalle on ollut kyllä niinku pitkään jo voimassa. Tietynlainen semmonen unelma tässä nyt tuli saavutettua. Mun tarina elokuvien parissa niin on yläasteella sytty kipinä huumoria ja sketsivideoiden tekemisestä ja pistettiin sitten kaverien kanssa yläkouluikäisenä pystyyn sketsiryhmä nimeltä Tulenpisara ja kuvattiin sellainen 5 vuotta. Ja kyllä me sai reilu 6 vuotta kuvattiin, mutta sitten luonnollisesti kun opiskeluiden perässä niin muutetaan eri puolelle sitten Suomea, niin sitten yhteisen harrastuksen harrastaminen on aika vaikeaa, niin sitten asiat vähän jäi, mutta sitten tässä on verkostoitunut sitten eri ihmisten kanssa ja eri yhteisöjen kanssa, niin on opinnäytetyössä esimerkiksi sitten hyödyntänyt tätä videoharrastusta ja sitten on eri tapahtumissa sitten toteuttanut sellaista striimituotantoa ja vaikka sketsivideot jäi, niin jotenkin koko ajan muhinut asiat ja kehittynyt, ottanut steppejä eteenpäin ja omalla kohdallakin on ollut haave tehdä elokuvaa, mutta kyllä nyt miettii, että kyllä se yllättävän nopeasti sitten tulikin sitten se haaveen toteuttaminen ja niin se vaan saavutettiin sitten. Mä oon Reija, Venetpalo. Mä oon käsikirjoittamassa silloin alkuvaiheessa ideoimassa tätä projektia. Sitten mä olin puvustajana, muutenkin hieman auttelemassa yhtenä kuvauspäivänä, sitten mulla oli pieni rooli, mikä mä näyttelin se noidan. Mun tarina elokuvien parissa on sellainen, että me ollaan tuo Roni Isopahkala, tämän toisen ohjaajan ja tuottajan kanssa tosiaan ihan niinku teinistä pitäen tehty kaikenlaisia elokuvajuttuja, pienempiä projekteja yhdessä. Sitten on vähän opiskellut elokuvan käsikirjoittamista myös. No lähtöasetelma oli se joku sellainen, että me oltiin Ronin kanssa meillä oli sellainen ideapoikasia kansio Drivessa. Ja siellä oli sitten ajatus sellaisesta aikamatkustukseen liittyvästä tarinasta, jossa pappi saapuu, hyvin semmoinen konservatiivinen, vanhanaikainen pappi saapuu keskiajalta nykyaikaan. Ja sitä lähdettiin sitten kehittelemään sitä monta vuotta sitten. Elokuva oli silloin alkuvaiheessa hyvin erilainen, että aika paljon sitä muokattiin kuitenkin siinä käsikirjoitusprosessin aikana. Ja sit mä oon ollut aina hyvin kiinnostunut noita lainastamista jotenkin. Mutta alkuperäinen idea kyllä. No mä veikkaisin ehkä, että 2021 voisi olla sellainen realistinen, että 2022, milloin ehkä ensimmäiset ideat olisi tullut. Koska kyllähän niitä sitten jätettiin niin kuin lepäämään aika pitkäksi aikaa ennen kuin sitten oikeasti nostettiin työpöydällä, että nyt tehdään tästä jotakin. Se oli alun perin semmoinen muutaman rivin mittainen pätkä tekstiä. Muistaakseni sanoit, että joku avainsana oli noitavainot. Että tämän ympärille pitäisi jotain komediaa lähteä rakentamaan, niin olen sillä okei. Joo, noitavainot oli semmoinen teema, mitä siinä niinku oli kans, se on pysynyt niinku alusta asti. Ja myös suomalainen mytologia ja metsänpeitto, mitä haluttiin
pitää siinä leffassa mukana. Niin kuin se on mun erityismielenkiinnon kohde oikeasti toi Noitavaino juttu, niin oli tosi niin kuin antoisaa silloin kirjoittaa siitä. Ja mä opiskelin silloin kirjoittamista itse asiassa, milloin tätä tehtiin. Se oli siinä passasi kivasti, että oli silleen vielä skarppina niiden sanojen kanssa. Joo, ne palaverit, kun me 300, minä, Roni ja Tuukka oltiin siinä sen käsiksen äärellä. Ne oli kyllä tosi kivoja, kun siinä brainstormattiin niitä kaikkia ideoita. Ja mä toin sitä historian näkökulmaa, kun mä oon sellainen keskiaikanörtti, niin sitten toin sitä näkökulmaa sinne. Päätettiin hakea Keski-Pohjanmaan kulttuurirahastolta tukiapurahaa lyhytelokuvaprojektin toteuttamiseen. Ja yllätykseksemme me saatiin se. Ja siitähän se sitten lähti tämä projekti oikeasti käyntiin. Ja sitten mä soitin Tuukalle, että meillä olisi tällainen projekti käynnissä, että haluaisitko lähteä mukaan. Ajatus siitä, että ulkopuoliselta taholta tulee rahaa, ettei tarvitse omasta pussista käyttää rahaa, niin se ajatus oli houkutteleva. Ja aina on ollut niukat resurssit, mutta sitten on aina keksinyt jotain siitä. Että mun mielestä se on niin kuin parasta luovuutta, että sä niukoista resursseista huolimatta kehittelet jotain nerokasta. No, sitten mä suostuin ja rupesi sitten ideoita lentämään ja siitä se aika lailla sitten lähti. Sitten me oltiin molemmat messissä projektissa. Minä olen Erkkilän Juho ja mun rooli oli vähän semmonen osittain joka paikkaa höyläkin, mutta ehkä sillä lailla pääosin mä olin kuitenkin äänipuolella ja puomittajana siinä. Sitten toki sen lisäksi aika merkittävässä roolissa kuskasin tavaraa ja ihmisiä aina kuvauspaikkoihin transitilla, tällä mikä tässä ympärillä on. Tästä projektista kyllä mä kuulin sit aivan Ronilta, todennäköisesti jollakin striimikeikalla oltu tai jotakin muuta kuvausprojektia oltu tekemässä, niin Roni on ruvennut puhun tästä silloin tulevasta projektista, että on tämmönen, silloin vielä puhuttiin lyhyt elokuvasta, että ollaan semmoista tekemässä. Ja meillä oli paljon hyviä ideoita, mitä oltiin saatu aikaiseksi ja hyviä hahmojakin kokonaisia luotu, mutta sitten oli pakko tehdä valinta, että jätetäänkö me niistä osa pois, jotta me saadaan pidettyä tää lyhyt elokuvana, vai otetaanko me nyt nämä meidän ideat kaikki mukaan, jolloin tää on pakko venyttää täyspitkäksi leffaksi, jotta se juoni ei kärsi. Mutta sitten joku siellä vähän kirjoitti menemään. Tuukalla lähti inspiraatio kukkimaan ja sieltä tuli ihan mahtava tavara, eikä sille sitten lopulta enää voinut sanoa ei. Et sit mä siinä vielä yritin, että no saataisiko tätä jotenkin tiivistettyä, mutta sitten mä kuitenkin hyväksyin sen asian, että tässä nyt kävi näin, että tästä tulee leffa ja sitten oikeastaan jouduin itse tehdä vähän semmoisen päätöksen, että jäi sitten niin kuin vähemmällä tästä, että mä tiesin, että mulla ei niin kuin riitä aika niin paljon tähän kuin sitten oikeasti koko pitkä leffa olisi. Mulla on niin hyvä pohja, koin sen siinä tilanteessa niin, että tehdään elokuva. Siitä se sitten lähti. Yhtäkkiä me oltiinkin tekemässä lyhytelokuvan budjetilla täyspitkää elokuvaa. Tässä vaiheessa järkevät ihmiset olisi hypännyt ulos projektista. Mutta niin, me ei oltu kovin järkeviä. Vähän pitää olla silleen taiteellisesti vinksalla, että lähtee tällaisiin projekteihin. No tuo paremmin sanottu. Sitten kun tuli tästä puhetta, niin sanoin ilman muuta, että voin olla jollakin lailla mukana. Ja siinä vaiheessa ei taittu vielä puhua suuremmin, että mitä mä tekisin. Mutta toki oma epäilys oli se, että mulla äänikalustua on jonkun verran ja aikaisemmissakin projekteissa justiin ollut äänittäjänä, niin että saatan olla puomittajana tai jotakin sen suuntaista. Mä oon Marika Möttönen ja rooli oli Jenni Lahtinen, Eskun vaimo, Aadan äiti, papin vihaaja. Jenni hahmoon oli kyllä äärettömän helppo samaistua, koska mun ei oikeastaan hirveästi tarvinnut poiketa mun omasta elämästä. Että Jennissä oli tosi paljon samoja piirteitä, mitä Marikassa on tässä niin kuin elävässä elämässä ja sai kumminkin aika vapaat kädet luoda Jennistä semmoisen hahmon, mikä sopi mun kehoon, niin oli kyllä helppo samaistua Jennin hahmoon.
Mun nimi on Reetta Kovander ja mä näyttelin Aadaa. Oli mun hahmoon kyllä helppo samaistua, että Aada on tosi samanlainen hahmo kuin minä ja silleen oli kivaa näytellä sitä ja silleen helppoa, että Aadassa on kuitenkin jotain puolia niin kuin erilaisia kuin mussa. Niin sit siinä oli niin kuin vähän haastetta kuitenkin, mutta silleen kuitenkin helppo samaistua, koska about samanikäinen ja samanlainen kuin minä. Olen Marko Perätalo ja roolin elokuvassa oli Keselius, eli tämmöinen kiivas keskiaikainen pappi. Hahmohan ei ollut hirveästi omaani itseäni samaistuttavissa, koska oli hyvin erilainen ihminen. Hän just juurikin tämmöinen kiivas, tuima hahmo ja itse on tämmöinen positiivisempi henkilö, niin siihen oli hieman hakemista siihen hahmoon, mutta kyllä sieltä kaivettiin kohtalaisesti. Kun mä hain tätä roolia, niin mulla tuli vastaan siis Facebookissa niin sellainen, kun mä oon sellaisessa, niin kuin haetaan näyttelijöitä sellaisessa ryhmässä, niin siellä tuli, niin sen kautta hain. No siis silleen sellaisia ajatuksia liikkui päässä, että niin kuin halusi roolin ja oli niin kuin innostunut siitä ja oli niin kuin siistiä, että oli löytänyt tollasen, niin kuin, mihin pystyy hakemaan ja niin kuin suht samanlaiseen rooliin niin kuin pystyy hakemaan, niin se oli mielenkiintoista ja totta kai toivoin, että saan sen. Iltatähden teatteriryhmästä, niin meille tuli siellä meidän WhatsApp-ryhmään tästä elokuvasta semmoinen casting-kutsu, että tämmöistä oltaisiin tekemässä ja siinä on muutamia hahmoja silloin vapaana, muun muassa tämä papihahmo. Taisi olla ehkä toinenkin hahmo silloin vielä. Mä heti katoja, että tuohon papihahmo ehkä voisi hakea tai ylipäätään siihen elokuvaan. Mutta toveri sieltä teatteriryhmästä haki kanssa siihen, niin oli hieman tämmöinen leikkimielinen kisa, että kumpi siihen nyt valitaan, mutta ajattelin, että saattaa olla kyllä muitakin hakijoita siinä, mutta pidin kuitenkin chanceään hyvänä kuitenkin siinä vaiheessa. Niin Voi, se oli pääsiäisen aika, kun mä sain, muistaakseni Iltatähden kautta tuli jotenkin semmonen casting-tieto, että ollaan tekemässä elokuvaa ja siihen on koekuvaukset tulossa. Ja kyllä mä mietin kauan aikaa, että onko musta siihen, että mä en ole koskaan ollut elokuvassa, mutta hirveä halu ja palo olisi päästä tekemään, että no, mitä mä sinne häviän. Pääsiäisenä oli koekuvaukset seurahuoneella Kokkolassa ja voi juman kautta sitä jännitystä. Enkä en hetkeäkään odottanut saavani roolia. En hetkeäkään. Mä en ehkä olettanut välttämättä, että mä niin kuin saisin. Niin mä eka sanoin siis mun kämppikselle, koska se oli ainoa, joka tiesi, että mä olin hakenut. Ja sit mä olin silleen, että no toki, että vois nyt äitillekin tässä kohtaa kertoa, että mä oon edes hakenut tällaiseen. Niin sit mä soitin äitille, mutta olin silleen jännittynyt. Olin toki positiivisesti yllättynyt, että mut valittiin, mutta en sitä sen kummempia juhlinut, että sitten alkoi heti mietitä siinä, että okei, nyt tehdään sitä roolia, että mitä sitten seuraavaksi. Valmistautuminen alkoi periaatteessa heti, tai henkinen valmistautuminen alkoi siitä sitten saman tien. No kun mä sain tietää roolista, niin olin mä tosi iloinen ja niin kuin innostunut siitä. Ja silleen sit mä kerroin äitille ja kavereille ja totta kai niin kuin silleen tsemppas. Että vaikka ei tiennytkään välttämättä siinä kohtaa, että mä oon edes hakenut, niin oli ne iloisia mun puolesta ja silleen kannusti todellakin lähteä niin kuin sinne koekuvauksiin. Mutta kun se tieto tuli siitä, että mä sain sen, niin mä en osaa sanoin kuvata sitä tunnetta, että mä en tiedä saako se kiroilla, mutta jumaliste mä pääsin tekemään jotain. Se oli mun paras pääsiäinen koskaan. Se tunne oli ihan mieletön, että mä pääsen tekemään jotain semmoista, mitä mä en ole koskaan tehnyt ja pääsen tavallaan oman mukavuusalueen ulkopuolelle kameran eteen. Enkä yhtään tiennyt, mitä tuleman pitää, mutta heittäydyin 120%, kun